Joo, siis tää on tämmönen Pokemon-video tässä. Tulee semmoisia Pokemon-juttuja. Ja siis se alkaa nyt. Älkää mä täällä jo, miksi tää video on varmaan outo, mutta toivottavasti te pidätte. Koska mä en tiedä miksi. Mä aion tehdä taas suomalaisia videoita. Koska mä oon tehnyt monta kertaa englantilaisia. Ja on tosi harvoin videoita. Mutta vaan niitä meidän shorts, eli lyhyitä videoita. Ja siis aloitetaan! Joo, siis tässä on, vaan kolme Pokemonia. Hehe. Mulla on vähän kaksi vielä enemmän, mutta ne on hävinnyt. Sori. Kuule, Ivi. Minun se Vulpix tulee oikein tuolta. Oh! Se on tossa. Mä oon nähnyt sen koko ajan. Moi! Joo, me yritetään. Joo, sitä ei saatu. Ja tää video, tää sulla tässä. Vähän auta muuttaa, moikkaa.